Meme Center. Teekö nää mitään? Kerro. Mä oon hereillä! Udik! Olin mä hereillä, enkä mä... Se kuolee! Tappakaa se nyt saatana. Tapaa se! Fiora please. Pus! Noni Mundo. Jätkä hyvä, näytä voimasta. Vittu sä oot hyvä jätkä. Mun näytös lähti virta, kun mä hakkasin niin kovaa. Mulla 666 goldi lol ebyn funny meme. Ok. Älä nyt saatana lähde sinne haastamaan, kun niitä on 2 ja ne on molemmat fiidattu. Sä oot syötelty. What? Sinä et syönyt lapsena nakkeja. Hei, älä tuu mulle väittää. Katsotaanko? Voidaan ottaa milloin vaan skapa, että kumpi vetää enemmän nakkeja. Do shit like every day, drop like a Kajo make. Kajo make. Vitu Jyrgens. Nimenomaan. Älä nyt saatana haasta sille, kun se lähtee pakkoon. No ei se lähtee pakoon väärään suuntaan. Siinä ois! No hyvä sille. Mun! Oi perse. Te jukes. Drop like a Kajo make. Vittu. Kysytään. Ok. Ei toi oo kysymys. What's that, bros? My name is Tiedätkö nää, mä lähden nyt käymään paseessa, sä oot täällä yksinäs. Et mene sinne puskaan. Et tapaa niitä minnioon, että ne kuluu siitä. Mistä Fiora? Mitä vittua, täällä on saatana miljoona tyyppiä. Report Fiora, no help. Vittu. Jätkä hyvä.